Me rakastellaan Paulin kanssa 2 kertaa. No jos nyt ihan lonkalta heitän, niin 2 kertaa. Musta on kiva, kun mun rintoja suudellaan. No sitä sitten seuraavat 3 kuukautta. Ei mitään muuta. Se oli niin kuin etana olisi muuttanut mun oikealle rinnalle. I decided to try to write something myself, and I did it in my mind because I had no time to do it because I was living a little bit the life of Helen. So I wrote it in my head when I was driving my kids to kindergarten school and when I was doing the gym and, you know, washing the dishes and stuff like that. And then it was finished in my head and I said to my husband, now you have to take the kids for 4 days because I have to go and write a play. And then I met the director and we did it first in Iceland in a very small theater, and now 5 years later we have shown it in 12 countries and I have this magnificent actress, the best one I could ever get, and she's doing a wonderful job and I'm so proud of her. Mä oon nyt vasta päässyt Paulin kanssa siihen vaiheeseen, että mä uskallan röyhtäillä ja piereskellä sen seurassa. Täytyy sanoa, että tämä on enemmänkin kuin haasteellinen. Et en mä varmaan siis koskaan elämässäni ole pelännyt niin paljon kuin sitä ensimmäistä 30 ihmistä, jotka tähän saliin käveli. Jumala, jos ne ei yhtään otakaan tätä omakseen. Niin kuin, että jotenkin, kun ei saa turvaa muista kollegoista eikä muuta, että tuntuu siltä, niin kuin, että on yksin vastuussa kaikesta. Kuinka monta sormea tässä on, hyvä tyttö? 2! Ja siinä on 2 kertaa liikaa! Nyt tekis mieli vetää turpaan niin, että polkkatukka heilahtaa. Jani-Petteri, tule mennä. Siis päiväkoti suljetaan 17.30. This is a common world thing that we are talking about. Being a mom, trying to be everything. Be thin, be forever young, be sexy. Mulla on ollut muutamia kollegoja ja kavereita, jotka ei ole naimisissa, joilla ei ole lapsia tai ovat miehiä. Ja ne on sanonut, että ne voi silti tunnistaa sen saman oravan pyörän. Että ne syyt on erilaisia, mutta kaikki tunnistaa sen, että mä oon koko ajan myöhässä, mun pitäisi olla jo jossain ja mun pitäisi jotakin muuta kuin mitä mä tällä hetkellä olen. 8:55. Tyttö kävelee silmät punaisina koulun portista sisään. Olet rakas. It's actually very nice to do it here in Finland. I feel that we have we are very similar. We are very similar. The ladies, we are sort of like no bullshit, go out, do it, you know, take the kids and you know, a little bit this. We live up in the north and hard workers. Hard workers. Yeah. No, mä luin semmoisen tutkimuksen meidän ikäisten pariskuntien elämästä ja siinä sanottiin, että onnelliset parit rakastelee 2 kertaa viikossa. Mä en koskaan aikaisemmin Suomessa kokenut semmoista, että joku kommentoi sulle suoraan näyttämölle, ei se noin oo! Niin kuin yhtäkkiä vaan niin kuin tulee suora reaktio yleisöstä, niin kuin väite jostakin. Eli se niin kuin jotenkin ilmeisesti menee aika syvälle ihmisiin. Miksi meidän pitää olla ainoa laji, jolla ei ole kiima-aikaa? Ajatelkaa, miten mahtavaa se olisi. Me painuttais vaan baanalle kerran vuodessa. Suoriteltais pakolliset kuviot, leviteltäis meidän feromonit ja sit kaikki miehet tulisi. Kääriydy stellofaaniin ja paketti on valmis.